Kato kuvaus. Kuu kamera käy! Onks tää vittu vettä? Räntää tulee! Räntää tulee. Ai ai. Mistä tästä? Tää on yllä. Sula on ollut aina ennenkin. Oi vittu. Kattokaa, täällä on jäästä tietoa kai vittu. Oi saatana. Täällä nyt vähän sit valo. Ei! Välipoika veti tonne saatana. Päästi pois sieltä. Äkkiä pois. Laslo menee tästä kameran kanssa ja rauhallisesti. Ai vittu. Ai tää kylmä. No rouku vittu avannus kävin perkeleen. Kävin kastautuu pallitoria jäässä. Ai vittu. On se allas. Taas käytiin ennen vanha aina. Nyt jää tuo pallit kun kalsarit muuten jalas. Ai vittu ja varpaat jäätyy. Varpaat jäätyy ihmiset. On tää jano. En muista millaisen viimeistä tuliikkeen. Tehän on tässä varmaan vuosi. Mut on toi hieno. Varpaat jäätyy just. Onneksi kun 20 metriä saunaa. Jalat on ihan paskana. Varpaat jalkapohjat näihin kuviin.